Pim pim! Heippa hei, kaikki verkeläiset, Heikki tässä. Hyvät muistot jää ja fiilis siitä, että se mitä me tehtiin yhdessä, minkälaisia projekteja meillä oli ja mitä kaikkea me saatiin aikaan, niin sillä oli todella merkitystä. Kiitokset jokaiselle, joka on ollut Verkes mukana. Ja tosiaan lämpimät muistot muun muassa somekämpeistä ja kaikesta mahdollisesta, mitä ollaan tehty. Tuosta äskeisestä tunnarista puhumattakaan, joten kiitos. Moi kaikki Verken tyypit. Kiitos kaikesta upeasta duunista, mitä olette tehnyt ja kaikesta, mitä ollaan saatu tehdä yhdessä yli 10 vuoden aikana. Suomessa on niin paljon nuorisotyöntekijöitä ja nuoria, jotka on saanut nauttia teidän työn hedelmistä ja se kantaa vuosia ja vuosia eteenpäin vielä. Mä toivon teille kaikille superhyvää jatkoa ja me varmasti kuullaan vielä. Ihanaa joulua. Moikka Verken uudet ja vanhat, mä oon Jutta opetushallituksesta. Kiitos, että on saanut hypätä teidän kanssa mulle uusiin asioihin ja oppia siinä samalla. Teidän kanssa se on ollut mukavaa. Koska huumorintaju ja ammattitaito teidän kanssa samassa paketissa on ollut mun mielestä siinä meidän yhteistyössä kaikista parasta. Ja se, kuinka te olette halunneet lähteä erilaisiin kehittämishankkeisiin, koulutuksiin ja projekteihin meidän kanssa aina hyvinkin suurella innolla. Musta on ollut kiva katsoa, kuinka tietoisuus teidän uniikista ammattitaidosta on lisääntynyt eurooppalaisessa nuorisotyökentässä. Ja sitä mä oon myöskin ylpeydellä siellä on niin kehunut teitä. Mä oon tehnyt teistä aika monen kanssa yhteistyötä, mutta erityisesti nykyisistä Panu ja Minna ja vanhoista Juha ja Suvi. Kiitos paljon yhteistyöstä ja kaikille teille hyvää jatkoa. Hello, Verke people. Some of you know me, other don't. So, Michele from Italy. I'm kind of speechless after hearing the news, but I don't want to go there. I only want to thank you so much for what you brought to the field, to the community. Me, for sure, I wouldn't be doing what I'm doing if I wouldn't met Verke people years ago and learned from you a lot and still learning and probably still using your materials to go on learning in the future. So huge thank you everybody, big hugs and keep on doing the good work in whatever other context you may, and I'm sure we will meet you again somewhere. Terve teille parhaat verkeläiset. On ollut suuri ilo ja myöskin iso inspiraatio tehdä teidän kanssa paljon hienoa yhteistyötä vuosien aikana. Verken porukka on ollut aina rentoa, joustavaa, dynaamista, mutta samalla erittäin osaavaa ja ammattitaitoista ja visionääristä. Ja se työ, mitä Verke on tehnyt vuosien ajan, niin on täysin varma siitä, että vaikka Verken matka nyt loppuu, niin se työ jää kantamaan hedelmää niin monien nuorisotyöntekijöiden ja nuorten keskuudessa ympäri maan. Kiitos, on saanut itse oppia myös paljon teidän seurassa ja mä toivon, että me nähdään, törmätään ja tehdään ehkä joskus vielä yhdessä jotain.